Morjesta päivää ja oikein hyvää, no päivää päivää, mikä nyt onkin. Ja tervetuloa taas pitkästä aikaa Honin pariin. Tätä ei tullut hirveästi pelattua ja no, ei vaan tehnyt mieli. Mutta niin sen takia, mikä mä nyt takia teen videota, niin on täysin tämän takia, mikä täällä on. Tämmönen jännys kuin Rift Wars. Ja mitä Rift Wars on? No, ne jotka tiedä, niin Honi on suunnitellut tämmösen random skillisysteemin, että periaatteessa randomaa kaikki skillit aina, joka kerta, ikuisesti, ajoiksi, ja nyt se on betassa vihdoin Honissa ja kaikkien käyttävissä, joten mä ajattelin, että no screw it, tehdään tästä video, näytetään minkälainen tää on, heti kun löytyy peli, niin mä olisin iloinen, koska tämä ei löydä peliä, mun nautus menee ihan pieleen, sen takia, no ei se mitään, niin, mä ajattelin, että miten tää homma toimii tässä, että jos vaikka merkki ihmiset innostuu tai vastaavaa, niin hei, se toi siistii. Ja luultavasti Dota 2 tee sitten, kun tulee kans Dire Tar joku päin. Mutta tässä tosiaan, no. Anteeksi. Niin tässä tosiaan on tää valkkaus, valkkaa normaalisti joku hahmo. Ja se mikä tässä on se juju, on että ranget pärjää. Siis kun sä valkkaat aamon, sä valkkaat periaatteessa aamon vaan ulkonäältä. Onko se range vai melee? Mikä se statsit on ja niin poispäin. Periaatteessa ei muuten ei ole mitään väliä, koska skillit randomisoidaan, okei? Okay? Eli mä otan täältä tän ja valitset tästä. DJ Fab City, oh yeah! Ja sen takia ranget on tässä paljon parempia kuin meleet. Mikä on ihan tyhmää, mutta näin se toimii. Ja samalla nämä kaikki, mitkä on valittua, niitä skillit myös tulee random pooliin. Ja mä kerron kohta ihan in a chipi, miten tää tapahtuu tää homma. No se räytämus gladiatorin. Okei, nyt tuli shuflepikki. Elikkä me valkataan, jokaisella on kaksi niinku valkkausta. Valkataan täältä niinku hahmoja, mitkä tulee siihen random pooliin. Ja aina kun sä kuolet, niin sä saat uudet skillit. Ja tavallaan se on se pooli, mistä, se on se niinku se valkkauspaikka, mistä saadaan ne kaikki skillit. Niin kuin aina randomattua. No, pelissä sitten ymmärrätte vähän paremmin, miten tämä homma toimii. Ja mä voisin ottaa noin, mikähän on se trolli. Otetaan tosta 20 sekkaa aikaa. Otetaan Valkyri. Ja otetaan vaikka Otetaan Solsti, se on kiva. Noin. Ja sen jälkeen ei tarvitse tehdä yhtään mitään. We are full in team. No ei se mitään väliä. Ja nyt vaan laitetaan Reddit päästä pelaamaan. Ja nyt tässä alussa tulee kans randomisti. Kaikki skillit. Siis se ei oo ikinä. Tai siis voi tulla omia skillejä, mutta se mikä tässä tekee mun mielestä vähän huonon on se, että kaikki paitsi ulti voi olla missä vaan. Ykköskilli voi olla kolmantena, kakkoskilli voi olla ykkösenä, niin poispäin. Että tavallaan ne on niinku oikeissa paikoissa ne jotkut skillit. Se tekee vähän mun mielestä silleen, ja siis se menee aina pienen hetken aikaa tottua siihen, että okei, tää ei ole tässä kohtaa. Niin, siinä on vähän tyhmää, mutta ei sille voi mitään. Ja skillejä voi tulla monta samaa aikaa, niin samaa skillejä voi tulla kahdesti ja kolmestikin jopa. Niin, sekin on. No ei se haittaa sinänsä, jos tulee joku hyvä skilli. Okei. Ja tässä näette meidän skillit, elikkä meillä on Steam Turretti, Smoke Bombi ja Wheatfield. Ykköskilli, kakkoskilli ja kakkoskilli. Alkataan täältä. Noin. Itse asiassa mä kyllä Wheatfieldi, se on kyllä sen verran hyvä, että ja tota noin. Päästään. Tosiaan tää ei oo normaali 5-5, tai siis tää on 5-5, mutta tää on Grimms Crossing, muistaakseni. Ei tää ainakaan Watchtower oo. Elikkä tästä tulee niinku kaksi linjaa täältä ja täältä. Upsista keikka
dammit, mun painaa sitä. Upsis. Ah, missä gladiattori meni? God damn it. Pisti ilmaisen tapo pois. Se on kyllä hyvä äijä. Tää taas tottu vähän aikaa tähän huoneen systeemiin. Ja toisessa joka kerta kun sä kuolet, niin aina skillit randomissa randomilla tulee. Sitten on tämmönen kans ihan tyhmä pistejärjestelmä, missä ei mitään järkeä. Au, saamana. Niin tekki tuo. Elikkä pistejärjestelmä, aina kun sä kuolet, niin tota... Tai aina kun joku kuolee, oli se omassa tai vihollisessa tiimissä, niin vastakkain sitä lähtee piste. Ai, saamari. Kiinni yksessä. Se toi tekee kyllä paljon damagea. Tää ton päälle. Niin, näette toi yläkulmassa on noin pisteitä. Tää tommosen kaksi pistepalkkia. Niin tota, aina kun kuolee, niin jompikumpi tiimi menettää pisteitä. Jos vastapuoli kuolee, niin sitten saa... Tai se menettää pisteitä. Ja tornista saa 200 pistettä ja tapoista 100. Sitten kun pistettä menee nollaan, niin ei enää pysty spawnaan. Vähän niin kuin periaatteessa saatte jostain joku Battlefieldin joku tämmönen niin kuin tikettijärjestelmä. Tiket loppuu, niin ei pysty enää spawnaamaan. Niin. Vähän samantyyppinen, mutta ne ei vaan itsestään laske koko ajan. Minun pelaajista tästä on vaan parempikin muoto olemassa, mikä on tosin näitten kommunin tekemä. Aha. On tämmönen niinku, tavallaan se on Capture the Flag muoto, jossa melkein koko ajan tuolla liikkeessä, koska tää on vähän tämmöstä farmaamista ja durbarvista ja Niin. Noin. Et sit viittinyt sitä tappaa sitä yhtä siitä. Voisiko ottaa ton tosta? Missä? Ei tuolla. Kuole. Hyvä. Yes. Kuten näette, niin sit menettää 100 pistettä aina. Niin. Oh. Ei, siellä on mun spelli, varmaan. Enkä nyt pois. Hus. Mitä mä teen? Ah. Ja kuten näette, niin samat tuli uudet spellit. meillä on Inferno Instability ja... Ui, Siren Shot, se voi olla jees. Miten täältä... Näin ollaan iloisia. Heittää. Ja tosissaan kaksi linjaa vaan käytössä, mikä mun mielestä on vähän derp, minkä takia tästä voi olla normaali 5-5 tai midwarsi. Mun mielestä midwarsi olisi tässä paljon parempi, koska silloin tulisi nopeammin skillit, nopeammin saisi itemeet, kaikkea tämmöstä niinku hauskuutta. Tää on mun mielestä ehkä vähän turhan hidasta toimintaa tähän niinku pelimuotoon. Sen takia esimerkiksi se, mistä mä puhuin aikaisemmin, se kans tämmönen randomilla antelee skillit on se, että esimerkiksi siinä ei mitään tapaa meillä hiilata itteensä. Ja siinä on tosiaan paljon nopeampi se peli niinku tapahtuu. Pakko mennä niinku, koko ajan yrittää hakea toisen lippua. Siinä pitää saada jonkunnäköistä toimintaa, yrittää saada tappaa ihmisiä. Ei! Hei, ihan oikeesti, mitä menee? Hei, missä menee? Katsotaan, että se kyllä kuoli. Tuli, mä oon katsoa, minkä tää Gauntlet isku on, koska tosiaan kun mä range, tai pitäis olla melee isku, jos mä teen näin. Ja... Sit voi vielä näin. Oh god. mä ois voinut tehdä niin, mut... Sä mä en pystynytkin. Ah, se oli miina jollakin. Nice. Hetkinen, missä kaikki ihmiset on? Let's rage! Ei ku rave. ja toisaalta tää on mun yksi lempi niinku tavallaan skinest koko pelistä. Tää on vaan... Ui, saatana!
toi on melee skilli. Siis sitten pitäis olla niinku normaali jotakin iskoa pitäis tehdä toi, mutta kun mä range, niin se teki tää vähän hauskaa. Esimerkiksi pitäis tapahtuu näin. Hassu peli muuta. Ei tää kyllä tosiaan niin paljon jaksa, kun sitä on... Ui, se on normaalia, niin... Se on vähän silleen tyhme. Mut sen verran mä ajattelin kuitenkin näin, että mä näytän, mikä tässä on tää homman nimi. Et jos se niinku kiinnostuu tää ylipäätään, niin kannattaa ihmis kokeilla. Tästä kun ei tuu mitään niinku tavallaan penaltia mistään, niin... Tää on ihan tämmöstä vapaata riistaa. Vähän niinku Midwars, mut ei sinne päinkään. Näytti se ei millään tää on Midwars, koska Midwarsissa voit valita kaiken. Tai Midwarsissa voit valita niinku itelleen semmosen, mistä tykkää. Täältä on vaan tämmöstä... Okei, kapis. Kapis. Oh, se on meni. Stalkki ja... Ui, kiiri. Eikö mä otankin Unbreakable? Let's rage! Fresh to death. Do the D-A-N-C-E. Fresh to death. Katsos mä siin jonkun Smackdownin tehtyn se keskellä. No right, sitten otetaan vaikka yksi healin baby. Oh god. Tätä tekee noin paljon damakea. Mun oli käydä... Mistäs käydäkin nopein basessa? Mun oli mennä, että mulla ei popoja. Voisi olla mennä kiva saada popotkin. No. Apps music fresh start. Pa-ra-pa-pa-pa. Missä? Hei, siis kattokaa. No okei, okay, nyt no, no jossain tuo meidän sinne pelaa tai tylsimyksiä ja pelaa haluaa pelaa varman päälle. That's no fun. Ai niistä on kans semmonenkin, että... paitsi nyt tuo kyllä kuolee ihmisiä. No jee. Hiilataan vähän sitä ja laitetaan... Okei, no sieltä näkee tapahtuu kiitoin. Okei, okay. Joo, toisaalta menee vähän aikaa miettiä, että tiedä se, mitä jossakin tapahtuu, kun tää ystävä. Ja sit tulee tuo. Vitsi, sillä oli se! Voi jumankaan, sillä oli just toi sanke. Mikä tyyppi? Ei se mullakin tuota vaan. Niin, sit on kans tämmönen, Amulet of Rebirth. Ja tota niin, tässä tekee niin sä voit pientä maksua vastaan, eli goblin kolikkoja, mitkä on siis oikein noin alla hankittavia kolikkoja. Niin, sä voit hankkia uudestaan skillit ilman, että sä kuolet. Joten moni. Ja musta kyllä valitettavasti tuntuu vähän niinku hävitään tää peli. Voisko kokeilla tuota niin, aha, nice. Siinä meni. Voisko pelaa ainakin vielä vissiin... Ai saa! Toisa ainakin matsi, jos saisi sen voitoksi, niin se olisi ihan mukavaa. Näyttää jalan tietysti häviä voitto. Mitä eroa niillä on? Ei periaatteessa eroa mitenkään muuta. Siinä on vaan sekin, että... Mistä on tämmösiä pieniä... Pieniä yksityiskohtia, kuten että jos näette, niin meillä on 300 pistettä. Ja se vaikuttaa suoraan tähän meidän Sacrificial Shown, eli päärakennukseen. Ja sitten kun on 0 pistettä, niin se ei oikeastaan yksi isku, niin se on... Periaatteessa tää pystyy niinku Jos pystyy tota niin periaatteessa tän puskettelinjan kokonaan loppuun, ja menemään tonne niinku päärakennukselle, niin...
se jäljellä, mikä HP siinä on, niin se tietenkin helpottaisi nopeammin, että sen saisi alas. Mutta yleensä tämä menee siihen, että aika odotellaan se, että kaikki kuolee sitten. Oh god, aisa. Niin, että se, se, että jommankumman menee pisteet nolla ja sen jälkeen vasta otetaan kunnolla puskelaa. Mitä? Fit. Tässä on se huono puoli, että kun ei tosissaan tiedä mitä vihollisilla on skilleenä. Onks kyllä kuoli? Minkä mä sain? Soul Burst. Varmaan mä... Ei saa. Mitä ihmettiin mä teen Soul Burstita, kun elää mun mitään sielujakaan. Ja vaikka tää on tämmönen skilli, mä oon kyllä hirveä ihminen. Come back here! No, eipä se nyt hirveästi tehnyt työtä, mä kyllä. Jumaa kaat, siellä on joku inviskin vielä. Olisi näköjään kuitenkin vissi täältä. Vähän sanoo. Ja tosissaan jos tota niin joku muu saa mun, tai mun skillejä. Mun tota niin, hahmo skillejä. Niin, niin, sitten ne tavallaan tulee skinistä, kun skinissä on eli niinku efektit ja äänet sun muut. Niin ne tulee myös niihin niinku skilleihin, vaikka mulla on niitä skillejä itselläni. Ja jos joku muu saa ne, niin silloin ne kuuluu niissä. Esimerkiksi toi äsken toi hirveen musiikkibiitti, niin se on mun ulti. Mutta koska se on tää altti, niin se kuuluu altin musiikilla. Pistä itseasiassa tähän tosta... Pyritään päästä vaan tonne... No, johonkin sirkeä ulti. Oh god, se tuli solssa. Varmaan on saa ihan sika hyvin ulta, ihan oikeesti. No on järkyttävän hyviä spellejä, miksei me saada mitään semmosia. No niin, vihreä kuolemassa. Ah, toi on illusioni. Celebration, yeah, come on! Ja, katsotaan, se taas vähän... Oh, siinä tulikin. Se Dennis mu... Miks se laittoi muun sen? Mitä mä tein Possessionilla? Come on, mä oon range, mä tein sen mitään. Siis se on se, että... Se muuttaa väksäkaa veleestä rankas, mut kun mä teen mä en tee saa yhtään mitään. Ai. Tulee aika hauskan näköinen itseasiassa. Otan tästä yks. Ja tota yksi. Tota. Ja tota. Vitsi, mulla on kyllä passiivi. Not escape. Okei, okay, kaatas. Passiivi. Tää on pakkokeino. Ja tää on ulti. Tää hemmetti miten positionili vieläkään mä ymmärrän. Tässä. Boom bada boom. Ouch. Your powers are mine! Kaata, boom. Tää kyllä näyttää aika huvittuneelta. Ja tää on kyllä, tää joskus siis tosi hauska niinku kattoo jotain ihan ihme niinku kombinaatio tehty. Oh god. Mitä tulee niin. Väliin tulee semmosia, ettei niinku tiedä, jos itkii vai naura, kun näyttää ne tyyppiltä. Vitsi se pisti mulle.
Se mulla kyllä ei oo mitään hyviä skillejä, eikä pärittäis tollaset kuolisin, mutta pärittäis taas en. Ouch! Juokse! Juokse! Kotiin! Crash to death! Miks tää on monkey? Come on! En siinä lukee kuin monkey, mutta tää on kuin koira. Pistää sen nyökätiksi. Ja me voitais ottaa Noin. Kas mä teet, mä DJ? Ei oo DJ. Ja sit on tämmönen multistrike kans. Elikkä se mitä te tekee, niin aina kun mä hyökkään, niin suu kans moneen henkilöön, että se pomppii silleen tyypästi. Not escape this. Oliks niin, kyllä runkkari oli kaks samaa ulti. Voi vittu mitä äijä. No nyt mulla on decapitev saamari. Jos mä vaan kerkeen tonne, niin aika tapahtuu satana kummoa. Paitsi ettei alkaa koska... Saamari! Ja tossa se oli taunti, jos joku ihmettelistä. Tää vihaa kyllä. Paitsi toiminen kyllä ihan päin horaa tuutti. Tää tuolla tulee vähän aikaa tommosia. What the fuck? Aani niin mulla tää on uusi killi. Fuck, mitä tää tekee? Mitä tekee vai? Free! At last! Okei, okay, no toimii itse sen. Wow! Toimin yllättäen. Ala! Paitsi me menettimme turmiin. Soten 200 pistä pois Hellbornelta. For Gryffindor! Ei mitään sanoa. Käydään hankin meidän itemiä melkein. No itseasiassa peli olikin melkein tässä, koska... Piste... Ah! You cannot afford. Mitä? Aaaa, mul puuttuu 200. Näin 150. Fleeing is not an option. Someone likes to get spanked. Oh god, se iskee vähän tuona paljon. Vit! Sit sillä on vielä se haukka! Sit sillä on se vie... Tän takia tää on niin ärsyttävä pelimoodi. Ultimate warrior. Nemesis. No, voi vittu mä sanon kyllä. No se hyvä puoli tässä, että tässä ei voi menettää rahaa kuolemasta, mutta silti vittu mitä paska. Minkä koirat, minkä? Heitä näin. No, siinä oli tässä. Mä en sano enää mitään. Se oli aika hieno ulti itse. Double tap, hot streak, triple kill, quad kill. Annihilation! Tuleeko? No annihilation. Ehkä, mä tiiin. Kato. Mulla on 3 passiivia ja 1 ulti. How about that? Lifesteal. Base damage. Gash ja sitten ulti. Vitsi.
No, mun ei tarvii hirveesti näkään niinku miettiä. Joko mä käytän ultia, jos mä en käytä ultia. Ahaa, meillä on 0 pistettä meidän näissä pavarilla. Please don't die. Katsotaan, mä olisin vielä kiinni, se olisi uutta. Ja täällä. Jos olisi ollut, mä olisin kerännyt, mä olisin voinut uutta. Mä en ollut varma, että kuoleeko siihen. Sen takia mä en oikein tehnyt sille mitään. Konsiili, nyt pitää konsiili, että peli loppuu vielä kohta. No hyviä mahdollisuudet voittoakin, ettei pitää niinku alata heittää tätä peliä pois. Pitää vaan pelata hieman järkevästi nää nappulat, mitä meillä on annettuna. Defeatti. Mä olin ainoa, joka kuoli. Tää viimeinen, joka kuoli. No. Siinä oli siis Rift Wars Backnan kuorassa. Ja sit tulee tämmönen samanlainen loppuscreen kuin Midi Warsissa. Jos ootte nähnyt, sit tossa on toi Two Matches to Go, että tavallaan sä oot myös ilmeisesti niinku hankkia tohon amulettiin noit chargeja. Niin sille saa niinku uudestaan alettu skille. Tosin mä en oo nähnyt, että se olisi vielä kertaakaan toiminut kunnolla, mutta ei se väliä. Ja sitten on tämmösiä niinku enemmän tai vähemmän emotioneita tässä lopussa, että mitä sai. Mulla nyt tietenkin Smackdown, koska mä vedin vedin tätä tolleen. Mutta pelataan vielä kerran ja katsotaan miten käy, ja jos me saadaan voitto, niin se on ihan jees, ja mä näytän. Mä oon varmaan saman tyyppi tuon mun mielestä. Tuo, sen takia mun DJ Fabsit on kiva, koska sit on kaikki ne äänet. Sit voi ärsyttää niinku ihmisiä, kuten mä tein siinä yhdessä vaiheessa, niin.